Tiedättekö muuten, mitä kaikkea koivuvanerista pystyy tekemään? Minä olen Jouni, tässä vieressäni on Matti, ollaan Kaitaa Woodworks Oy. Me valmistamme erilaisia tuotteita koivuvaneerista laserleikkaamalla ja kokoonpano sitten tapahtuu käsipelillä täällä meillä verstaalla. No, tässä on esimerkiksi Jouni kasaa tämmöistä meidän hunajakennopeliä. Ollut hyvin suosittu tässä joulualla, että siinä saa vähän ajanvietettä muuallekin kuin kännykällä pelaamiseen. Ja peli löytyy meidän verkkokaupasta ja sieltä löytyy myös muita tämmöisiä perinteisiä joulukoristeita tähän joulun alle. Verkkokaupan lisäksi me ollaan nyt joulukuun ajan nähtävillä tuolla Kangasala joulukaupassa. Joulukauppa sijaitsee fyysisesti vanhassa RTV-rakennuksessa. Sieltä löytyy meidän standipöytä, missä on erilaisia jouluaiheisia tuotteita aina sinne jouluaattoon asti esillä. Omia tuotteiden lisäksi tehdään paljon ihmisten toiveiden mukaan niin kuin tämmöisiä räätälöityjä Me halutaan toivottaa Kaitaa Woodworksin puolesta kaikille oikein rauhaisaa joulun aikaa.